No niin, meikäinen lähti kävelemään ja kattokaa, kun aurinko paistaa mukavasti. Täällä sitä meikäläinen menee eteenpäin. Otin kyllä järkkärin mukaan, järjestelmäkameran mukaan, jos mä otan kuvia sillä. Auringonpaisteesta ja muista kuvia ja tollasta, niin lähdettiin sitten kävelyyn. Käveleen tonne, kun aurinko paistaa mukavasti, että rannasta lähdettiin tässä vähän ulkoilleen, kun on hyvä sää. Aurinko paistaa mukavasti ja mukavaa tiistaita kaikille ja oikein rauhallista, sanotaan nyt se itsenäisyyspäivää, ei tarvii hermoilla, kaikki on kunnossa, vaikka vähän tuntui siltä, että tuntuu, että ihmiset vähän otti nokkiinsa, kun mä sanoin sen, mitä mä sanoin, mutta ei siitä sen enempää, kaikki on kunnossa, ei mitään, ei tarvitse siitä sitten enempää puhua siitä asiasta. Viettäkää oikein rauhallista vapaa-päivää kaikki vaan ja nauttikaa auringonpaisteesta ja muusta paikasta ja muusta hommasta. Nyt meikäläinen jatkaa täällä kävelyä ja nautin tästä auringollisesta ja tästä upeasta ilmassa täällä ilmassa. Täällä vaan meikäläinen menee ja näin. Ei muuta kuin rauhallista vapaa päivää kaikille näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.